Käytössämme on nykyaikaiset hitsauslaitteet, Mic, Mac ja TIC puikkohitsaukseen. Uudet ohjelmoitavat kaksoispuussin Mic ja Mac hitsauslaitteet monimuotoisiin tehdasohjelmin mahdollistavat koulutuksen nykyaikaisiin hitsausmenetelmiin. Esimerkkinä mukautettu Vice Fusion-prosessi, joka varmistaa tasaisen hitsauslaadun kaikissa asennoissa, tai Vice Sting kylmäkaariprosessi ohutlevyjen hitsaukseen. Hitsausprosesseja seurataan langattomasti ja syntyvää tietoa käytetään muun muassa laadun varmistukseen ja tuottavuuden seurantaan. Meillä hitsataan erikoislujia teräksiä ja runsaasti seoistettuja teräksiä, kuten hapon kestäviä sekä alumiinia.